Eli mäntymetsän rajan ja puurajan etenemistä kohti pohjoista ja ylärinteitä niin voidaan tietenkin havaita nykyään ja enemmän kuin aikaisemmin, että männyllä on hyviä siemenvuosia nykyään useammin, koska on lämpimiä kesiä ja pitkiä kesiä, hyviä kasvukausia, jolloin männyn siemen pystyy tuleentumaan ja mänty pystyy tuottamaan paljon siemeniä ja se näkyy niin kuin taimien määrän lisääntymisenä tunturikoivuvyöhykkeessä. Ja nimenomaan tunturikoivuvyöhykkeessä nämä männyt pystyy kasvamaan myös herkemmin ihan täyteen puun mittaan, koska siellä tunturikoivu suojaa tätä mäntyä tuulelta ja tuulen pieksemiseltä ja vähän lumenkin vaikutukselta. Ja männyn taimien selviytyminen paranee siellä tunturikoivukon sisällä, kun taas sitten kun mennään tuonne Paljakalle ja Tunturikankaalle, missä mänty myös melko hyvin itää, männyn siemen itää siellä hyvin ja taimia näkyy, mutta siellä lumirajan yläpuolella on männyllä vaikeuksia selviytyä, että kevät ahava kuivuminen ja kova tuuli piiskaa siellä neulasia ja mäntyä rikki ja siihen taimeen iskee taudit sitten, hometaudit ja sairaudet helpommin. Että selkeimmin niin mäntymetsän rajan nousua on havaittu tämmöisillä alavemmilla alueilla tunturikoivuvyöhykkeessä, joissa mänty sitten levittäytyy pikkuhiljaa ja usein myös tällä lailla laikuttaen, että tunturikoivuvyöhykkeessä voi olla satoja vuosia vanhoja aikkimäntyjä, jotka on ollut siellä pitkään tuottamatta siemeniä, vuosisatoja jopa. Ja sitten lämpökausilla näkyy tämä siementuotanto ja ympärillä oleva uusi sukupolvi mäntyjä. Ja nyt on nähtävillä sitten semmoinen uusi sukupolvi tässä viimeiseltä vuosikymmeneltä, että siellä on paljon taimia tietyillä alueilla näiden aikkimäntyjen ympärillä.